Seuraavana kuulemmekin digitaalisen kuntoutuksen näkymiä ja niistä tulee meille kertomaan Kari-Pekka Murtonen Jyväskylän ammattikorkeakoulun kuntoutusinstituutista. Ole hyvä, Kari-Pekka. Kiitoksia oikein paljon ja kiitos Tuula Ahlgren aloituksesta. Mun nimi on tosiaan Murtosen Kari-Pekka ja olen Jyväskylän ammattikorkeakoulun kuntoutusinstituutista vedän meillä kansainvälistä työtä ja sitten tämä digitaalinen kuntoutus on meille se keskeinen tärkeä osa-alue. Ja sieltä näköjään tuli minulle näkymiin esitykseni viimeinen dia, että tavallaan jos saan oikean dian siihen alkuun, niin päästään alkamaan, mutta näillä niin oikein hyvää huomenta tai aamupäivää kaikille ja digitaalinen kuntoutus on, tai tämä on hieno mahdollisuus mulle puhua digitaalisen kuntoutuksen terminaalla ja se millä tavalla se eroaa etäkuntoutuksesta, niin sitä tullaan tuossa kohta esittelemään tarkemmin, mutta tavallaan semmoisena pienenä ehkä, kun tämmöisistä esityksistä yleensä ei hirveästi jää aina mieleen, niin tavallaan ydinajatuksena on se, että me pohditaan sitä kuntoutusta, monialaista kuntoutusta niin kuin digitalisaation näkökulmasta, erilaisten trendien näkökulmasta, eli myös siitä näkökulmasta, miten asiakkaat itse hyödyntävät erilaisia digitaalisia ratkaisuja, niin tässä tälleen taustana. Esitys ei taida näkyä vielä tällä hetkellä, tai se ei näy ainakaan minulle. No, mutta se tulee se esitys varmasti näkyviin tässä kohta, niin lyhyt esittely tavallaan omasta taustastani. No, siinähän se hienosti tulikin kookosmaitoa juodessa, eli oma safari mulla on, ja joka tulee näkymään tässä esityksessä, että mä oon asunut Tansaniassa, Vietnamissa, Etiopiassa, mä oon kasvanut itäisessä Afrikassa ja mä oon ollut kehittämässä kuntoutusta ja terveydenhuoltoa noin 20 eri maahan painopisteenä Itäinen Afrikka, Kaakkois-Aasia, mutta myös laajemmin tehnyt eri kansainvälisille järjestöille erilaisia konsultaatioita ja tehtäviä näihin liittyen. Taustaltani on fysioterapeutti ja sitten kansanterveystieteen tai Masters in Global Health ja muun muassa etäkuntoutuksen erikoisammattitutkinnon tehnyt. Paljon semmoisia intohimon kohteita, mitkä näkyy tässä varmasti, on yhteisöpohjainen kuntoutus, community-based rehabilitation, yleisesti innovaatio ja toiminta ja digitalisaatio, ja mä tässä ennen Jamkille siirtymistä teinkin tavallaan kestävän kehityksen ja innovaatioekosysteemiä ja tämän yritysten roolista jaetun arvon näkökulmasta, niin kuin halusin sukeltaa syvemmälle sinne. Digitaalista terveyttä, jos sitä termiä käyttää, niin vuodesta 2005, eli me kehitettiin aikoinaan erilaisia etälääkäripalveluja Tansaniassa, ja siinä, jotta tämän mun esitykseen pääsette sisälle ja ajatteluun, niin tavallaan mulle hyvin tärkeää on aina se ihmiskeskeinen lähestymistapa, eli digitalisaatio on, ja digitaaliset ratkaisut on keino parantaa jotakin sille asiakkaalle, sille loppukäyttäjälle, ja tavallaan tuolloinkin se oli jo meillä niin kuin keino ratkaista niitä ongelmia ja haasteita, mitä meillä oli. Ja koska teemana on digitalisaatio, niin tein sitten jossain vaiheessa tekoälyanalyysin luonteesta, joka antoi mulle 100% seikkaille, 98% auktoriteetteja ja haastava. Mä oon vähän kahden vaiheilla, että kannattaako yleensä näyttää, jos töitä hakee jostakin. Mutta mikä tässä oli mielenkiintoinen, että mulle ei ole selvinnyt, että millä algoritmeilla se analyysi tehtiin. Eli se on nyt tekoälyn tulkintaa, mutta mikä on totuus, niin se on sitten eri asia. Seuraava slaidi. Mä lähestyn tätä puhetta. Meillä on tiettyjä niin kuin tämmöisen tavallaan discovery tai etsimis niin kuin erilaisista asioista tiedon ammentamisen kautta, ja sen takia nämä ei ole millään tavalla totuuksia, vaan tämmöistä ehkä keskustelun avausta ja keskustelun niin kuin herättämiseen lähtevää. Mutta meillä on muutama hanke taustalla, minkä mä haluan nostaa monien muiden hankkeiden lisäksi, mitä meillä on kuntoutusinstituutissa ollut, että 2020 meillä on tämmöinen RASCALE Business Finlandin tuella, jossa me kartoitettu 14 maassa niin kuin kuntoutuksen tilannetta ja katsottiin, mitä siellä menee digitaalisesti
digitalisaatiopuolella, käytiin keskustelua WHO:n kanssa, muiden kansainvälisten järjestöjen kanssa, ja se oli siinä mielessä mielenkiintoinen, että se hanke vedettiin keskellä siinä tilanteessa, kun pandemia alkoi ja lockdownit tuli ja monet asiat niin kuin tapahtui. Sitten toinen, mikä meillä on, niin on tämmöinen Competencies for the New Era of User-Driven Digital Rehabilitation. Tässä on viisi maata mukana meidän lisäksi, ainakin tätä vetää. Meillä on Saksasta, Itävallasta, Espanjasta ja Kreikasta yliopistoja, kenen kanssa tätä yhteistyötä tehdään. Ja sitten meillä on tämä uusimpana on tämmöinen tulevaisuuden älykkäät kuntoutuspalvelut AIRE, missä me kehitetään keskustelun tekoälyn alustan pohjalla erilaisia kuntoutuksen sisältöjä ja katsotaan, mitä se voisi tarkoittaa. Seuraava pian. Ja tämmöisiä tiettyjä keskeisiä teemoja, on, niin kuin, mitä täällä on pyritty näiden hankkeiden ja muiden kautta niin kuin katsomaan, on just tavallaan tunnistaa tulevaisuuden teknologia ja niiden kartoittaminen, jollain tavalla koota eri asiantuntijanäkökulmia. Sieltä on katsottu yritysten ratkaisuja ja tämmöistä disruptioajattelua, että miten voidaan jotain muuttaa. Me ollaan nähty digitalisaation seurauksena eri puolilla maailmaa, on kokonaan jotkut sektorit muuttunut. Että vaikka, niin kuin mä mainitsin, mä itse ollut Itä-Afrikassa paljon, niin siellä esimerkiksi koko pankkisektori disruptoitu mobiilimaksamisen kautta ja on muuttanut monia tapoja. Ja samoja asioita nähdään terveydenhuollossa ja muut. No sitten tavallaan eri kansainvälisiä erilaiset kuntoutusjärjestelmät sekä mallit on tietysti yksi semmoinen, että tavallaan meillä on Suomessa tietty tapa tehdä töitä, se ei välttämättä toimi muualla, taas sitten joku, mitä tehdään muualla, ei välttämättä toimi meillä. Totta kai on yhteisiä nimittäjiä ja esimerkiksi WHO tavallaan tuo yhteen asioita, mutta silti on niissä hyvin paljon tapoja, miten kuntoutusta tai terveydenhuoltoa yleisesti tai sosiaaliterveydenhuoltoa viedään. No sitten tämä monialaisuuden muistaminen ja katsominen, tutkimusnäyttö ja kaikissa hankkeissa on kirjallisuuskatsauksia ja muissa, missä pyritty sitä katsomaan. Ja sitten tämmöisiä niin kuin keskeisiä tekijöitä, niin kuin digitaalinen eriarvoisuus, eettiset kysymykset, jotka usein nousee, niin niitä pyritty pohtimaan ja sitten tämä COVID-19 haasteet. Eli nämä on tämmöisiä teemoja, mitä tässä on niin kuin pyritty näiden seuraavien ajatustenkin, tai mitä mä oon yrittänyt sitten koota meille vähän pohdittavaksi ja nähtäväksi. Mutta seuraava, kiitos. Digitalisaatio, minusta käyn ihan pari keskeistä käsitettä tässä mun mielestä niin kuin ihan, että ollaan niin kuin samalla kartalla, tämä on varmasti tuttua, mutta ihmiset, me tullaan erinäisistä näkökulmista. Niin tietyllä tasolla digitalisaatio, miten VM:kin on määrittänyt, että voi olla digipalvelujen ensisijaisuutta, mikä on tärkeä huomio, että ihmiset enemmässä määrin käyttää puhelinta ollakseen netissä, mutta sitten on myös uudenlaiset teknologiat, mihin netti yhdistyy. Tosi monissa päin maailmaa saattaa tietokoneella olla vain ihan muutama prosentti käyttää nettiä, kun sitten saattaa olla, niin kuin, että kaikki käyttää puhelimen kautta, se muokkaa aika paljon. Toisaalta digitalisaatio on sitten sitä meidän toimintatapojen uudistamista ja sisäisten prosessien parantamista ja eri palvelujen ihan sähköistämistä, mutta se mikä on tässä kiinnostavaa kuntoutuksen kentässä on toisaalta just se, että kun pohditaan digitaalista, että millaisia oivalluksia tulee siitä, miten me voidaan meidän omaa toimintaa muuttaa jopa radikaalisti näiden mahdollisuuksien kautta. Ja mikä on todella tärkeää, niin on sitten se käyttäjälähtöisyys. Ja mä vielä ehkä enemmän puhuisin ihmislähtöisyydestä ja sitten tavallaan ymmärtää niiden ihmisten tarpeita. Seuraava slide. Tähän laitoin, tämä on teille tuttua, mutta nostin ihan tästä STM-kuntoutusmääritelmästä muutaman asian vaan taustalle. Tällaisia kuin tavoitteena on edistää yksilön toimintakykyä, lähtee kuntoutujan tarpeista, on suunnitelmallinen prosessi, kuntoutuja ylläpitää ja edistää omaa toimintakykyä ja työkykyä ammattilaisten tuella. Ja sitten tavallaan täältä tämä oma aktiivisuus ja motivaation merkitys. Niin nämä on sellaisia avainsanoja, mitä pidetään mielessä, kun mä käyn näitä seuraavia asioita läpi. Tämä toivon, että voitte pitää mielessä ja sitten pohtia kysymyksiä sieltä. Ja ajatus onkin, että mietitään näitä, kun pohditaan digitalisaation erilaisia näkökulmia. Seuraava slaidi, kiitos. Ja nyt sitten tavallaan tämä digitaalinen kuntoutus, miksi käytetään sitä termiä? Me nähdään se, että se on semmoinen niin kuin kattotermi ja etäkuntoutus on sen alla. Sitä ei ole olemassa mitään universaalia määritelmää, siitä ei ole edes keskustelua niin paljon kuin vaikka jos puhutaan, mitä eroa on digitaalisella terveydenhuollolla tai digitaalisella terveydellä, niin me ollaan sitä jollain tavalla lähdetty määrittelemään ja pohtimaan ja tässä muutamia ajatuksia, eli digitaalinen kuntoutus voi yhdistää tai voimauttaa henkilöitä tai laajemmin yhteisöjä, edistää omaa toimintakykyä, lisää osallisuutta, hyvinvointia. Toisaalta siinä voi olla se strateginen näkökulma, miten järjestelmät pyrkii hyödyntämään eri digitaalisia ratkaisuja ja palveluita.
Ja sitten taas teknologian näkökulmasta se ei rajaa sitä. Se voi olla käytännössä ihan mitä vaan, millä edistää. Eli etäkuntoutuksen ratkaisut, virtuaalitodellisuus, data-analyytikan hyödyntäminen, erilaiset tekoälyratkaisut, ihan perinteiset sähköiset viestintäpalvelut tai muun, nekin voidaan nähdä olevan sen alla. Ja toisaalta se, missä se ehkä se isoin ero tavallaan käsitteissä, niin on se, että miten sitten suhtaudutaan teknologiaan, jotka mahdollistaa sitä omaa kuntoutusta, tai mitä se tarkoittaa, että joku keskustelua tekoäly voisi tehdä tiettyjä asioita, ja etes jos sen on kouluttanut ammattilainen, niin miten me siihen suhtaudutaan sitten, ja miten me nähdään se osana kuntoutusta, ja toimiko perinteiset rajavedot siitä, mikä on kuntoutusta, mikä ei, koska tiedetään, että asiakas edistää myös omaa toimintakykyä ilman ammattilaisen ohjausta. Mutta ehkä sellainen tarvelähtöisyys, asiakkaan oma digitaalinen maailma on keskeisiä osioita, ja me tehtiin Ruandassa, tehdään terveysministeriölle selvitystä, ja se oli aika hämmästyttävä löydös, että covidin aikana 50% ammattilaisista, sille ei niin paljon ole, mutta noin 50% ammattilaisista olivat aktiivisesti, niin kuin tekivät digitaalista kuntoutusta, mutta se ei ollut millään tavalla valtion tunnustama. Eli asiakkaat lähettelivät videoita ja toisinpäin ja tavallaan hyödynnettiin WhatsAppia ja muita. Me tiedetään tietoturvakysymykset, mutta se oli asia, mitä siellä tapahtui. Ja mitä se sitten tarkoittaa järjestelmälle, on toinen keskustelu. Ja jos mä nyt tiivistäisin tämän jotenkin vielä semmoisena, että kun toinen asia, kun tämä on keskeinen asia, lähtisin tiivistää tätä digitaalisen kuntoutuksen ja suhdetta vaikka etäratkaisuihin kuntoutuksessa, niin jollain tavalla mä näen, että jos 50 vuoden päästä me määritellään digitaalista kuntoutusta etäratkaisujen kautta, niin me ollaan epäonnistuttu. Ja tämä ei ole nyt, on tärkeää muistaa, millään tavalla kritiikki tai semmoinen niin kuin etäratkaisu, ne on todella hyödyllisiä, kuten me ollaan kuultu, ja ne on mahdollistanut covidin aikana palveluita aivan eri tavalla ja muutenkin, mutta ehkä digitaalisella kuntoutuksella, kun me otetaan huomioon, on se laajempi se digitaalisuus, ja nähdään se laajempana konseptina, niin sillä voi olla mahdollisuus määrittää uudelleen sitä, että miten me ajatellaan monialaisen kuntoutuksesta suhteessa ihmisen jokapäiväiseen elämään ja siihen liittyviin valintoihin. Se voi tehdä ehkä kuntoutuksesta laajemminkin niin kuin ei paikkaan, läsnäoloon ja muihin sidottua. Ja toisaalta se voi ehkä kehittää kuntoutuksen perimmäistä luonnetta tekemällä sitä enemmän niin kuin jatkuvaa, skaalautuvaa, monialaista, monikäyttöistä. Ja tavallaan se voi mahdollistaa sellaisia asioita, mitä ehkä se perinteinen kasvokkain tai edes etäkuntoutuksena tapahtuva ei tarjoa. Mutta tämä on nyt tämmöistä niin kuin ajattelua ja määrittelyä. Seuraava vielä, kiitos. Muutama asia pohdittavaksi vaan taustalle edelleen tämmöisiä asioita, niin on tämä motivaation merkitys ja vahvistaminen digitaalisessa maailmassa. Mitä voisi digitaalinen ensisijaisuus tarkoittaa kuntoutuksessa vai tarkoittaako mitään, koska se on keskeinen osa myös digitalisaatiota. Sitten digitaalinen aktiivisuus oma hyvinvointiin. Mä otin esimerkiksi Ruanda esimerkkiä, mutta me tiedetään, miten ihmiset muuten esimerkiksi terveydenhuollon puolella käyttää hyvin paljon erilaisia asioita, ymmärtääkseen omaa terveyttä ja edistääkseen hyvinvointia. No sitten tämä digitaalinen eriarvoisuus, joka on iso asia ympäri maailman. Ja toisaalta sitten tämä ammattilaisen tuen määritelmä, että miten me suositellaan erilaisia ratkaisuja, joita henkilöt voi käyttää itse, tai miten jotkut prosessit saattaisi automatisoitua. Esimerkiksi ajatellaan pitkiä vaikka hoitojonoja, että jos henkilö odottaa terapian pääsyä pidempään, niin voisiko hän jotakin tehdä siinä välissä, ja jos on ammattilaisen ohjaamaa, opettavaa, miten me niitä tehdään. Ja sitten tämä uusien ratkaisujen syntyminen ja mahdollistavat tekijät. Tämä oli sellainen paljon, mitä me katsottiin, kun me tutkittiin suomalaisia yrityksiä ja niiden tarjontaa niin kuin KV-kontekstia. Esimerkiksi iso osa myy palveluja terapeuteille, ja kun niitä on Suomessa paljon, niin ne saavat jonkinlaista bisnestä aikaiseksi, mutta ei se silti monimiljoonainen markkina ole, kun taas sitten jossain päin maailmaa sitä markkinaa ei ole, mutta kuntoutustarve on. Eli miten nämä innovaatiot ja bisnesinnovaatiot saadaan parantamaan kuntoutukseen pääsyä. Seuraava slaidi, kiitos. Tässä muutama ajatus ihan meidän niin kuin hankkeesta. Nämä ei ole viimeisteltyjä, eli tämä tulee tuosta Direne-hankkeesta ja Saksa on erityisesti koonnut. Meillä on tehty kirjalliskatsautta, sitten on jotain fokusgruppeja ja vähän peilattu näitä tiettyjä keskeisiä tavallaan niin kuin asioita, niin mä semmoisen nopean läpileikkauksen vaan, mutta tämä on työn alla ja myöhemmin tulee julkaisuja ja sitten tarkastellaan, mutta tämmöiset yleiset tunnistetut megatrendit, mitä tunnistettiin kuntoutuksen ympärillä, oli digitaaliset alustat,
big data ja tekoäly, sitten on esineiden internet, robotiikka, 3D-tulostusta on aika paljon, mutta useimmiten sitten näissä keskusteluissa korostuu just digitaalisten alustojen ja sitten toisaalta datan ja tekoälyratkaisujen merkitys, eli nämä on tietyllä tasolla sellaisia asioita. Seuraava dia. No sitten ihan nopea semmoinen läpileikkaus tavallaan sitten tähän niin kuin COVID niin kuin laajemmin, kun me on katsottu, niin minkälaisia asioita sitten niin kuin nyt COVID-aikana on tapahtunut, niin tietysti tämä niin kuin eri puolilla on tämä niin kuin etäkuntoutus tai digitaalisten ratkaisujen lisääntynyt ja sitten toisaalta niin kuin vähän ehkä käyttäjäryhmät laajentunut ja sitten tiettyä ehkä isoin muutos on asenteissa. Me käytiin itse vaikka esimerkiksi WHO-kuntoutuksen pääkonttorin kanssa keskustelua, niin nämä asiat nähtiin niin kuin mukavana lisänä, mutta nyt kun tässä hiljattain keskustelin, niin ihan selkeästi muuttunut, että hei, että niin kuin COVID on pakottanut semmoisen niin kuin tavallaan yleisen hyväksynnän. Ja sitten toisaalta siinä on havaittu lainopillisiin käytännöksiin, ja tässä niin kuin iso voi todellakin Kela olla ylpeä itsestänsä, että tavallaan Suomessa etäkuntoutus oli ollut jo ennen tätä, jolloin Suomessa pystyi niin kuin etäkuntoutuksen määrä lisääntymään merkittävästi, kun esimerkiksi Saksaa, kun me katsottiin, niin sitä ei ollut millään tavalla korvattu ennen, ja sitten jouduttiin nopeita muutoksia tekemään. No sitten tiettyjä totta kai haasteita myös tämmöisessä nopeassa niin kuin muutoksessa on sieltä noussut etiin, erilaisten työtapojen yhdistäminen, ja tietyt, jos väljennetään arviointimenetelmiä, niin miten se sitten vaikuttaa laatuun ja muuhun, niin näitä joudutaan tietysti keskustelemaan. Seuraava dia, kiitos. No sitten muutamia fasilitaattoreja, mitä nousi tavallaan tämmöisestä yhteiskunnallisesta näkökulmasta, miten tämmöisiä digitaalisia ratkaisuja voidaan niin kuin ottaa mukaan ja huomioida niin kuin, tässä niin kaikki tulevaisuuden niin kuin taidot. Eli, ja sitten tavallaan tämmöinen, myös tämä digitaalisen kuntoutuksen hyväksyminen oli yhtenä. Ja sitten mikä tuli vastaan, niin on tämmöinen niin kuin työn muutoksen hyväksyminen. Ja totta kai, jos tulee tiettyä automatisointeja tai tiettyjä prosentteja, ajatellaan, prosesseja, niin se varmasti haastaa sitä pohtimista, miten meidän työtä tehdään, millaisia uusia taitoja ammattilaiset saattaa tarvita, ja toisaalta yleisesti tietoisuuden lisääminen. Seuraava dia, kiitos. No sitten tavallaan henkilökohtaisia tekijöitä, mitkä vaikuttaa, niin on digitaaliset taidot, ja sitten toisaalta siellä aika tärkeä se tarpeeseen vastaaminen. Eli tavallaan, jotta asiat voisi skaalautuminen eteenpäin, se pitää pystyä vastata sitä tarvetta, ja sitten siellä pitää löytyä sitä tukea ja palautetta sille, kuka ikinä, mitä tahansa teknologiaakin käytetään. Seuraava dia, kiitos. No sitten tavallaan systeemitason tekijöitä, jotka ajaa näitä eteenpäin, niin on just tämä korvattavuus, eli tavallaan tähän mä palaan vähän myöhemminkin, että mikä synnyttää innovaatioita tai miten nämä liittyy, mutta sillä on niin kuin iso merkitys. No sitten saavutettavuus on tietysti yhtenä isona asiana, miten se näissä kaikissa huomioidaan, koulutus ja sitten tavallaan niin kuin tämmöinen ihan näyttö vaikuttavuudesta. Ja tämä on ehkä semmoinen iso asia, varsinkin kun puhutaan uusista teknologioista ja ratkaisusta, että miten me käsitetään näyttö tai tutkimukseen näyttöön perustuva toiminta. Koska tavallaan monikin teknologia kehittyy niin nopeasti, että jos me lähdetään tänään tutkimaan, niin se voi sitten olla jo niin kuin sitä ja seurata muutaman vuosin, saattaa osittain olla jo vanhaa. Eli tavallaan millaisella mallilla vaikka yhdessä kehitetään asiakkaiden kanssa ja tehdään se millaisen periaatteen ja kuinka se näyttö syntyy ja mistä se syntyy, niin nämä on niitä keskusteltavia asioita. Ja sitten seuraava dia, kiitos. No sitten taas teknisestä näkökulmasta, niin ehkä semmoisia nostetaan, että mihin se sopii ja mihin vaikuttaa, niin on mahdollisuus parantaa laatua. Ja sitten toisaalta just se käyttäjälähtöinen suunnittelu ja sitten helppous. Eli nekin on vähän vielä eri asioita. Mä itse näen käyttäjälähtöisen suunnittelun myös, että se huomioi laajemmin sitä, missä kontekstissa mä käytän. Ja sitten toisaalta se mun teknologian käytön helppous yhtenä. Eli nämä eri fasilitaattorit oli tämmöisiä asioita, mitä niin kuin tunnistettiin liittyen näihin megatrendeihin, kun kehitetään ratkaisuja, millaisia ajatuksia eri sidosryhmiltä on noussut, mutta näistä tosiaan myöhemmin enemmän sit tulee varmasti julkaisuakin ja muuta. Mutta hei, seuraava dia, kiitos. Nyt on ehkä hyvä
pysähtyä vielä hetkellisesti, kun puhutaan tässä kehittyvistä teknologiassa, niin ihan halusin tähän taustalle muutaman vaan, niin kuin, että mitä se oikeasti tarkoittaa. Eli niissä on muutamia asioita, mitä määritetty, että puhutaan kehittyvästä tai emerging technology englanninkielellä, niin siinä on joku radikaali uutuus, se mahdollistaa nopeaa kasvua tai siinä on sitä potentiaalia, sitä löytyy johdonmukaisuutta, on tiettyä näkyvää vaikutusta sen toiminnasta, mutta siinä hyväksytään tiettyä epävarmuutta ja epäselvyyttä. Ja tämä on ehkä tärkeä asia muokata. Ja jossain mielessä mä näen myös, että voi olla vanhakin teknologia, mutta kun se saadaan tuotua uuteen kontekstiin, niin siinä on tiettyjä kehittyvien teknologioiden merkitystä. Seuraava dia, kiitos. Ja esimerkkejä tuossa jo, nämä on vähän samoja kuin noissa megatrendeissä, mutta tietyllä tasolla ehkä tämmöisiä on just tekoäly, koneoppiminen. Sillä tekoälypuolella voi olla keskusteleva tekoäly, oppiva tai koulutettava. Että tämä on ihmiset, että myös ihmiset kouluttaa sellaiset keskustelut, että onko se nyt tekoäly ja mitä se on. Mutta tavallaan mä kuitenkin näen sen, joskus puhuisin mielellään tukiälystä enemmän, että tavallaan, mutta tavallaan siitä, niin kun jos katsotaan kuntoutuksen näkökulmasta, niin kuitenkin ne teknologia, mitä ihminen kouluttaa ja teknologia paranee koko ajan, sitä koulutusta voi tehdä joku muukin kuin teknologia-ammattilainen. Eli tavallaan kun meillä on tietyt taidot, niin ne teknologiat ja alustat mahdollistaa sen, että me voidaan ohjata konetta, ei sun pidä näin vastata, vaan sä voit vastata näin. Ja ensi kerralla vaikka se chatti tai puhe, ohjattu chatti on sit sitä kautta fiksumpi. No sitten kaikki nämä data-analytiikat, robotit, droonit tai puhutaan joskus ruumiillisesta tekoälystä. No sitten 5G tietysti vaikuttaa pohjalla esineiden internetti, virtuaalinen todellisuus ja lohkoketjuteknologia on tietysti yksi, mikä nousee. Seuraava dia, kiitos. Tekoälyllä tarkoitetaan sitten, tuossa vähän kävinkin läpi sitä, mutta niin kuin semmoisia taitoja tavallaan, mitä ihmisilläkin on, mitä pystytään opettamaan ja nopeasti tietyllä tasolla tekoälyllä on tietyt rajoitteet ja ehkä voidaan sanoa, että se oppii tiettyjä asioita tekemään yksittäisiä asioita hyvin, mutta koneella on usein hankala ymmärtää kontekstia ja tehdä siltä johtopäätöksiä. Seuraava dia, kiitos. Mulla on muutama esimerkki tässä näistä keskusteluista. Mä oon niitä sivunnut ja koska aika menee sen verran, niin pyydän, että hyppää, käytkö läpi siitä muutaman dian sinne yhteenvetoon. Nämä on tämmöisiä enemmän niin kuin esimerkkejä eri teknologiasta, missä mä hahmotun, miten niillä voisi tarkoittaa kuntoutusta. Mutta mä käyn vielä tämän yleiset löydökset tässä. Eli tässä jo todettiinkin, että COVID-19 on lisännyt merkittävästi. Ja sitten mitä me on katsottu, niin mä uskon, että ne oma kuntoutuksen rooli tulevaisuuden ratkaisu korostuu ja tässä on myös näyttöjä, niin kuin esimerkiksi Jenkeissä merkittäviä investointeja sellaisiin ratkaisuihin on tullut kuntoutuspuolella, missä tavallaan näitä asioita edistetään. No sitten mä puhuinkin jo tästä näyttöjen perustavuudesta ja teknologiahaasteista. Toisaalta ammattilaislähtöisyys tai toisaalta, että miten erilaiset kuntoutusjärjestelmät siinä toimii. Ja sitten toisaalta globaalista näkökulmasta, kun ammattilaisia ei ole tarpeeksi, niin siellä ehkä pystytään todella ratkoa niiden teknologian ratkaisujen avulla näitä ongelmia. Ja sitten toisaalta maailmalla on olemassa jo kuntoutusmalleja, jotka toteuttaa kuntoutusta hyvin eri näkökulmista kuin Suomessa. Ja toisaalta sitten tämä yleinen rooli ihmisen tukena, mitä me nähdään. Mutta sitten meillä on myös paljon järjestelmiä, jotka on hajanavaisia yhteen sopivuutta, eli nämä käytettävyysnäkökulmat. Ja seuraava dia, kiitos. Ja lopuksi tavallaan semmoisia ehkä yhteenvetoja. Tietyllä tasolla meitä rajoittaa ehkä enemmän ne meidän mallit, rakenteet kuin teknologia ja sen tarjoamat mahdollisuudet. Toisaalta just mä oon sitä korostanut sitä ihmislähtöisyyttä, me tarvitaan ratkaisuja, jotka on toisaalta läpinäkyviä silloin varsinkin, kun tulee automatisointia ja sinne liittyviä algoritmeja ja sitten turvallisuus. Ammattilaisina meidän pitää ehkä ymmärtää enemmän, mitä eri teknologiaa voidaan tehdä ja miten voidaan niin kuin tukea oikeanlaista kehittämistä myös. Eli mä näen tulevaisuudessa varmasti niin kuin ammattilaiset, me olemme mukana kehittämässä uusia ratkaisuja, emmekä vain ostamassa markkinoilla teknologiafirmoilta. Ja toisaalta digiratkaisujen ensisijaisuus voi rakentaa meidän järjestelmien resilienssiä, niin kuin esimerkkinä COVID-19-tilanteessa, ja voi auttaa varmistamaan tiettyjä asioita, niin kuin ratkomaan ongelmia tietyn automatisaation kautta esimerkiksi, jos on pitkiä jonoja. Toisaalta me tarvitaan näitä rohkeita kokeiluja, joissa yhdistyy teknologiassa sosiaaliset innovaatiot. Mutta tässä se kysymys on, että mitkä ne asiat mahdollistaa. Että tavallaan onko meillä innovatiivisia hankintaprosesseja, jotka kannustaa yrityksiä luomaan, millä malleilla me tehdään. Nämä on niitä tärkeitä kysymyksiä.
Ja seuraava dia, kiitos. Tähän tämmöinen loppuun, että 45% terveysjohtajista Accenture-selvityksen mukaan uskoo, että erilaiset läpimurrot tulee merkittävästi disruptoimaan heidän toimintasektoria. Seuraava dia, kiitos. Ja kysymyksenä meille kaikille on se, että mikä voisi tai pitäisi disruptoitua kuntoutuksen tulevaisuudessa. Mikä on semmoinen asia, mikä voisi olla aika lailla eri tavalla vaikka 10 vuoden päästä. Ja tuossa kun mä kävin vähän kollegan Ben Wallerin kanssa keskustelua näistä käsitteistä ja mä sanoin sille, että hän mainitsi mulle jossakin digital health viitaten kuntoutuksen, mutta mun pitää varmaan opettaa sulle, että mitä se digitaalinen kuntoutus käsitteenä on. Ja se rupesi nauraa, että kun hype loppuu, niin kukaan enää ei puhu digitaalisesta kuntoutuksesta, vaan puhuu kuntoutuksesta, koska digitaalisuus on tullut niin vahvas osaksi meidän tekemistä. Kiitoksia ja olkaa yhteydessä, jos on kysymyksiä. Ja mä en tiedä, onko mulla enää aikaa tässä ottaa 1-2 kysymystä, toivottavasti on. Kiitos Kari-Pekka aivan loistavan mielenkiintoisesta esityksestä ja se on herättänyt kovasti ajatuksia kuulijoissa. Meitä on täällä yli 400 linjoilla tänään ollut ja täällä kysytään muun muassa, että missä voi suorittaa etäkuntoutuksen erikoisammattitutkinnon? Mainitsit. No Jamkissa, mutta myös muilla ammattikorkeakouluilla on, että kannattaa käydä katsomassa, että mitä se on, että se meillä on jatkunut, erkona on jatkunut se. Ja sittenhän meillä alkaa itse asiassa ensi vuonna digitaalisen kuntoutuksen maisteriohjelma englannin kielellä Jamkissa, että on ehkä tällä nimellä maailman ensimmäinen maisteriohjelma, niin jos tämä asia oikeasti kiinnostaa paljon, niin ei muuta kuin yhdessä pohtimaan ja oppimaan näitä asioita. Mainiota. Ennen kuin mennään tauolle, niin vielä pari kysymystä. Täällä on mielenkiintoisia kysymyksiä. Millaisia käytännön esimerkkejä Suomessa on perusterveydenhuollon tason tulespotilaiden sovellusvälitteisestä etäfysioterapiasta? Nyt mun täytyy sanoa, että mä en osaa tähän tai pysty suoraan vastaamaan. Ja toi uskon, että tulee tavallaan tässä tämän päivän puheenvuorossa muilla voi tulla sitten tähän vastausta, tai sitten jos siellä lopussa tulisi, niin en osaa nyt tähän ottaa kantaa. Me laitetaan tämä ylös ja vastataan siihen sitten kysymyksissä ja vastauksissa joko päivän päätteeksi tai sitten siellä verkkosivuilla. Mutta vielä yksi kysymys nopeasti. Onko digitaalisessa kuntoutuksessa näköpiirissä myös pelillisten elementtien hyödyntäminen lisätty todellisuus tai peräti metaversumi? Sulla on 5 minuuttia aikaa, max. No niin, toi oli oikein mielenkiintoinen. Siis mä en ole tuossa viitannut pelillistämiseen, mutta niin kuin kun mä määrittelin sitä, mutta tavallaan sehän on niin kuin laaja-alainen määritelmä, minä puhutaan, että voi pitää kaiken sisällä. Pelillistämisen puolella on menossa suhteellisen paljon, ja niin kuin virtuaalitodellisuuden ja tällä puolella niin kuin on. Mutta mitä sitten tarkoittaisi tämmöinen niin kuin metatyylinen universum kuntoutuksessa, niin tämä olisi varmaan ihan oman työpajan paikka, mutta meille, kun me ollaan pidetty tämän mä en ehkä vastaa ihan suoraan tuohon, mutta meillä on usein tullut kysymys kansainvälisessä yhteisössä, kun me ollaan käyty esimerkiksi läpi vaikka keskustellaan tekoälyn tai tämmöisen vuorovaikutuksen teknologian mahdollisuuksia, niin sieltä tulee kysymys, että no loppuuko joku ammattikunta? Ja tämä on tullut ihan niin kuin Eurooppa-tasolla, tämä on ollut Afrikassa ja muuta. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen keskustelu, että mikä tähän liittyy. Että miten se sitten voi muuttaa meidän työtä, jos tulee näitä älykkäitä ratkaisuja. Mutta että joku ammattikunta muuttuisi, niin siihen mä en usko. Mutta jos me katsotaan historiassa, tämä loppuisi kokonaan, niin se on aika epätodennäköistä. Mutta jos me katsotaan historiassa, niin onhan meidän tapa toimia muuttunut ja näyttöä on tullut. Että ehkä tulevaisuudessa, kun mennään pidemmälle, niin me eletään enemmän hybridimaailmassa, jossa mä voin vaikka mun kuntoutusta tehdä automatisoitujen ratkaisujen avulla. Mutta sitten mä taas toisena hetkenä sitä katsoakin joku ammattilainen, joka ohjaa sitä mun prosessia. Että siinä voi tulla tämmöisiä päällikkäisiä hybridimalleja. Mutta se, mikä itselle on tosi mielenkiintoinen, on tämä, kun me seurataan globaalissa kontekstissa ja maita, jossa ei ole ammattilaisia. Et tuleeko sieltä jonkunlainen nopea hyppy esimerkiksi automatisoidujen oman toimintakyvyn kartoitus, automatisoituja ohjeita, mitä tehdään. Ja sitten se ammattilainen, joka on siellä vaikka lääninsairaalatasolla, niin hän sitten vähän tarkistaa, missä se prosessi menee. Mä en tiedä, nämä on mielenkiintoisia, mutta jatketaan pohtimista. Todella mielenkiintoisia kysymyksiä, kiitos.